Morjesta vaan kaikille. Meikäläisen nimeltä jälleen kerran Laura Boy. Tässä videossa me puhutaan vähän jouluun liittyvistä aiheista, koska tämä on story time. Mutta tähän välistory. Kerran kun me oltiin Prismassa mun isosiskon kanssa, siellä joulupukki tarjosi ilmasta karkkia. Mun isosisko meni sinne pyytämään sitä karkkia. Sitten se antoi ja se sanoi, että annahan pikkusiskolleski. Se ei oikeasti erottanut mua. No, normaalisti kaikilla on pitkät hiukset, niin kuin jossain kun ne on amiksessa tai yläasteella. Mulla oli pitkät hiukset silloin, kun mä olin 6-7-vuotias. Ja mä olin sille, joulupukki, anteeksi vaan, mutta onko sun näössä jotain vikaa? Sitten, mutta mennäänpä tähän ihan oikeaan aiheeseen, eli siis oli joulu, oli hieno päivä, tai ilta. Ja olin avaamassa lahjapaketteja, niin kuin jouluna yleensä tehdään. Ainakin luultavasti minä teen ainakin, että avaan jouluna lahjapaketteja. Niin olin avaamassa lahjapaketteja. Sain sieltä kaikkea kivaa, uusin pelejä niin. Sitten yhdestä paketista mä sain rintaliivit. Mä olin silleen, onkohan tää nyt ihan mun paketti? Sitten siis kaikki oli silleen, että onkohan toi nyt ihan varmasti tän pojan paketti. Ja sitten pikku Lare ihmetteli siinä, että miksiköhän mä sain tämmösen. Niin sitten, kun mä olin ihmetellyt siinä, mä olin siinä, en mä tarvii, heitän taaksepäin. Ja totta kai siinä mun takana on kynttilä. Ja se niinku lensi sinne kynttilään ja siinä oli niinku, jos mun isä ja äiti ei olisi sammuttanut sitä, niin siinä olisi voinut käydä aika huonosti. Koska mä voin sanoa, että jos teidän koti on syttymässä niinku tuleen, niin teidän kannattaa sanoa vanhemmille. Mutta mä en voinut sanoa, tai olisin voinut, mutta kun ne oli siinä ihan mun vieressä. Niin ne näki sen ja oli pikkasen huolestuneita, sytytetään melkein meidän kodin tuleen, sinne saattaa ehkä joku olla vähän niinku huolissaan. Niinku, se oli se niinku jämäytti mut sille, kiva, mä en enää ikinä koske rintaliiveihin. Joo, sen jälkeen mä en oo heittänyt mitään mun taaksepäin, tai on, mut en mitään joululahjaa. Niin, joo, tämmönen ihan saakelin lyhyt story time tässä. Muistakaa painaa peukkua, jos tykkäsitte. Ja kommentoikaa sinne alas ja tilatkaa kanavaa, jos haluatte. Mut se on seuraava video, moikka!